Helsinki merkitsee mulle kotia. Tämä on mun semmonen niin kuin turvasatama. Semmonen paikka, missä mulla on hyvä olla. Käsivarteen mulla on tatuoitu metro ja Helsingin koordinaatit. Ja siihen alle on tatuoitu tuomiokirkko. Nykyään Helsingissä on semmonen oikeasti suurkaupungin meininki, että ihmiset puhuu eri kieliä ja on vähän eri värisiä ja on musiikkia ja on teatteria ja on taidetta ja on niinku semmoista elämänmakua. Ja se on musta tosi makeeta. Niinku merkityksellisin asia mulle Helsingissä on ehkä meri. Ja se on mulle tosi semmoinen niinku tunnepitoinen juttu, että silloin kun mulla on hyvä olla, mä nautin meren läheisyydestä. Silloin kun mulla on paha olla, niin mä nautin meren läheisyydestä. Että siinä on jotain sellaista tavallaan niinku voimaa, mitä mä en pysty itse hallitsemaan. Musta on ihanaa, että jos mä seison varpaillaan, niin mun olohuoneen ikkunasta näkyy merta.